Ekat maalit liigassa Tepsin paidassa ja saman tien kaksi ja kolmaskin oli aika likellä siinä. Fiilikset ei varmaan paremmat voisi olla. Joo, ihan hyvä. Kolmas olisi ollut varmaan ehkä vähän liikaa tähän iltaan. Tuliko paineita, että tästä pitää ruveta niin kuin mättämään näitä maaleja vai? No ei tullut. Taitaa se pikemminkin niin päin olla, jos ihan rehellisiä ollaan, että tätä on vähän odoteltukin. Kun otteita on kattonut, niin välillä siellä on pilkahdellut semmoisia paikkoja, että maaleihin olisi aikaisemminkin kyllä päässyt, mutta onko se ollut niin vähän, että joukkue on mennyt syvällä, niin sitä on itsekin pikkasen ollut hakusessa? Näinhän se on, että, että se tästä lähtee. Niin tänään näytti uppoava aika hyvällä prosentilla. Minkälaista sun on ollut muuten pelata tässä joukkueessa? Onko se koko ajan itse ollut siinä fiiliksessä, että jossain kohtaa tämä lähtee, että se on siellä alla ollut pikkasen odottamassa? No joo, ihan hyvällä fiiliksellä tietenkin. Ei tässä. Kyllä mä en nyt tiedä, että se tulee, kun tulee. Et en mä sitten semmoisia paineja ottanut. Nyt se tuli. Ja lisää sopii odottaa. Minkälaisia saldoja sä oot tehnyt aikaisemmilla kausilla Divarissa? Pistesaldoja? Jaa, no. Viime kaudelta ei aika hyvinkin, mutta en nyt tarkkaa lukua muista. Yli 40. Hattutemppuja on takana kuitenkin jo. Et sekään ei ole mikään uusi ihme, jos semmoinen jossain kohtaa putkahtaa. No joo, ei tässä sarjassa kyllä, mutta Divaris joo, mutta toivotaan, että se jossain vaiheessa tulee. Hyvä. Joo, kerros vielä, nyt oli kaksi ekaa liigamaalia, niin ensimmäinen oli Kivemältä. Aika hieno jakelu siihen, tuli kyllättävä nopeastikin se siihen lapaa takaisin. Ja kerros vähän, mitkä oli sun ratkaisun avaimet päässä sitten, mitä käsilläs teet siinä tilanteessa? Joo, kyllä mä siinä, kun mä sain kiekon, niin näin, että Mave on siinä, niin kyllä mä päätin, että mä syötän. Että kyllä mä olin aika varma, että se antaa sen takaisin. Ja periaatteessa, jos mä näin, että se antaa sen takaisin, niin kyllä mä sitten tiesinkin, mitä mä teen. Että yleensä veskari liikkuu tuossa tuonne oikealle, ja sitten kun vie takaisin se sinne, niin se on jo jäissä, niin tarvitsetko nostaa yli. No entäs se toinen sitten, oliko jo semmoinen olo, että tänään nähdään toinenkin maali Jussi Tapion toimesta? No totta kai siitä saa virtaa, että toi... Tässä nyt sanoisi, ei siinä saisi aika hyvin siitä jaloista. Ja kyllä nyt sen verran katsoa, että vedän ylös, mutta en sitten kauheasti enempää. Nyt sattu menee. Hyvä, jatketaan sitten Jutikassa. Sä pääsit kanssa mälläämään taas semmoisen aikamoisen ihanen kudin. Kerros nyt vähän siitäkin. No en, vedin vaan täysille. No niin. Siellä on huoltomiehellä pikkasen hommia, se oli semmoinen veto, että äijät paukuttelee loppuun yön siellä, että putkee suoraksi, kun se näytti menevän aikavinkkeliin. Joo, siellä on rauta katkenut kuulemma, se vaksi valitti jo tuossa kauan aikaa. Ja että puhettakin oli, tämä oli nyt tämän arvaus vaan. Alkaa olla sullakin tietynlainen tahmeus ohi, nyt alkaa hommat onnistua, syötöt napsahtaa kohdalleen ja itseluottamus tulee sieltä ilmeisesti sekin niin kollektiivisesti kuin se pikkasen suvantovaihe, mitä joukkueellakin tuossa oli. Alkaako itsellä olla sellainen fiilis, että nyt tämä homma lähtee rullaamaan? No tosi hyvältä tuntuu pelata kyllä, varsinkin täällä kotona. Niin kuin aina on kyllä tuntunut täällä tosi hyvältä. Mutta tänään nyt oli aika vähän vaisumpikin peli kyllä omasta mielestä, mutta hyvin silti puolustettiin ja oltiin järkeviä. Niin kyllä me se tiedettiin, että paikkoja saadaan ja sitten pistetään vaan sisään. Näin kävi. Onko ne mustat ajat ja mustat hetket, mitä tässä alkukausi on koettu, tuntuuko se siltä, että ne on nyt takana? No onhan ne. On mennyt jo. Meni jo, eikä muistella tarvii. Näin jo. No se on hieno juttu. Tästä on hyvä lähteä faniristeilylle vähän rentoutumaan, eikö niin? Joo, vähän rauhoittuu sinne.